No, heippa hei. Tänään meillä on 4+2 yksi asunto. Se on, sanotaan, full social activity tämä talon sisällä. Katsotaan kohta enemmän. No hei taas. Eli tämä talolla on niin paljon monta eri sanotaan social activity. Jalkapallo, kenttä, koripallokenttä, eli sisäuima-alas, ulkona uima-alas. Tällaisia vesipuistokin löytyy ja lapsen pelialas. Sanotaan full activity yksi talo ja kohta katsotaan se asunnon sisälläkin. Tule mukaan. No hei, nyt ollaan asunnon sisällä. Eli täällä on 2 vessa, 2 kerros, 4+2. Eli se tarkoittaa, että täällä on 2 olohuonea alhaalla ja yläkerroksella. Ja kohta videosta se näyttää. Täällä on 4 makuhuonea ja 2 olohuonea, eli 6 huonea. Ja täällä on amerikaanikäyttötyylinen. Ja katsotaan kohta videosta. Tuolla on yläkerroksella. Täällä on myös vaatekaappi, sanotaan yksi eri huone sillä pelkään vaateilla. Ja kohta tulen, täällä on vessa. Ja nyt me ollaan taas olohuoneella. Ja täällä on joko kulmassa on myös parveke ja katsotaan sinne. Nyt ollaan yläkerroksen parvekella. Eli länsin parvekella. Täällä mun takana on meri. Täällä myös vuorimaismaan ja joko kulmassa on parveke ja iso terassi. Täällä tulee katsomaan.